Mä en halua valittaa, mutta mikä järki näissä sananlaskuissa on? Ei vahinko tule kellokaulassa. Mitä se tarkoittaa? No ei tietenkään tule. Ei vahingolla ole kaulaa. Ja jos olisi, niin miksi siinä olisi kello? Kaikki tiet vievät Roomaa. Ei muuten vie. Ihan varma, että valtatie 3 vie Lapualta Partanoon. Minkä takia joka tilanteeseen pitää olla sananlasku, jota kukaan ei kumminkaan ymmärrä? DNA-nettiyhteys on nopea kuin Jäniksen luulo.